Ja tervetuloa takaisin, rakkaat katsojat. Tänään siis vieraanamme teatteriohjaaja Jussi Parviainen. Jussi, mikä nyt oikeastaan on musiikin merkitys teatteriesityksessä nykyään? No sehän on erittäin laaja. Sehän on erittäin laaja ja koskettaa hyvin laajasti koko kansakuntaa koko tässä musiikissa. Ja mulla on tässä siis, mistä mä tuun puhumaan, on siis tämä tuotantobudjetin laskemisessa, niin mä tulin puhumaan tuotantobudjetin kirjanpidosta. Ja mulla on tässä esimerkki siitä, että miten kirjanpito on laajaa. Kukas tämän on kirjoittanut? Mä oon itse tehnyt niin. Mä itse myös lavastan ja puvustan ja näyttelen ja ohjaan kaikki nämä. Vedä sä turpas kiinni nyt saatana siinä, niin kun mä vedän sokutulla saatana tuossa nyt pää. Perkele saatana, niin tiedät sä kenelle sä saatana puhut siinä. Ja voin kertoa nyt, että mistä tässä on neuvottelut levyyhtiön kanssa ja hienoharjoitukset. Tässä on aivan saatanasti tavaraa, jumalauta. On se ihme, että jos jumalauta mulle ei mene hermot näiden produktioiden kanssa, kun mä näitä teen. Ala-asteen kirjastahan on jo otettu noin luvut. Pidä sä saatana turpas kiinni. Mä kerron sulle, että tässä on koelaulut, nuotti ja taustat eri solista ja kuorolaisia varten. Orkesterin sovitukset, neuvottelut levyyhtiön kanssa, musiikkivideo. Eikä ole. Ei. Ei ole. Ei ole. Ei! Hyvät naiset ja herrat, kuten näette, tilanne on jumissa. On aika kutsua paikalle dosentti Veijo Hietala! Antaa tulla! Mikä on päivän epistola? Jussi Parviainen. Joo. Veijo vaan, mä nimen sain. Pulsaarit mun rehottaa. Olen pieni, Veijo vain sirkeä. Joo. Haasteen vastaan otan ain. Siis olen pieni, Veijo vain suikea. Vierat mua rakastaa. Saatana! Irti ne kädet sitten, tai mä vedän sokutolla sun päällä. Tuli. Tuotantobudjetti nimittäin. Tuli. Alkaaks tää matsia tulee? Selvä. Okei, tarvitaan 4 miestä. Jumalauta, mä tiedän missä sä asut. Näin on näpyttivä.